uusimme keittiösi jopa yhdessä päivässä, koska kaikkea ei tarvitse vaihtaa. Tervetuloa Hellapoliisin keittiöön. Mun nimi on Kati Jaakonen ja mä oon opettanut ihmisiä somessa tekemään ruokaa jo vuodesta 2005. Sen lisäksi, että täällä keittiössä tietysti kokkaillaan ja tehdään ihania ruokareseptejä teille, niin täällä on myös mielenkiintoisia vieraita. Ja tänään mulla on täällä gluteenittoman elämän lähettiläs Maiju Hannolin. Tervetuloa Maiju. Hei Kati. Kiva, kun pääsit tulemaan. Ja kiva oli tulla. Millainen ruoanlaittaja sä oot? Siis onhan mä kokkikoulun käynyt joskus 80-luvun alussa, mutta siis tykkään tehdä ja teen semmoista kotiruokaa. Koska mä tiedän, että sä syöt aika paljon sosekeittoja, kyllä, niin mä ajattelin, että tehdään nyt tällainen ihana sosekeitto, joka onnistuu keneltä vaan ja vaikka yksin asuvalta tai perheelliseltä. Mitä sä yleensä laitat sun sosekeittoihin? No, aika useasti mä laitan porkkanaa, parsakaalia ja kukkakaalia ja sitten ehkä vähän perunaa. Mut mua heti hämmästyttää, että mikä tää on. No, mä ajattelin, että nyt laitetaan jotain pikkasen erilaista. Joo. Mulla on kans tässä sipulia, perunaa ja porkkanaa, niin laitetaan juuri persiljaa. En ole koskaan kuullutkaan. Nyt sä pääset maistamaan. Ja tää on ihana, kun tää on vähän semmonen niin kuin palsternakan ja sellerin välimaastoon tuleva. Tää sopii tosi monenlaiseen ruokaan. Niin mites jos me aletaan tässä nyt sitten kuorimaan ja palottelemaan näitä kasviksia, niin laitaks mä sut heti itkemään? No, itkuhan puhdistaa, eli sä todennäköisesti tarjoat mulle sipulia. Joo, riittää, että sä kuorit vaan ja laitetaan se muutamaa eli ei palaa. Toki. Joo, ei. Ja niin kuoritaan nää ja palotellaan. Joo. Teekö sä yleensä nää sosekeitot sit aina tuoreista vihanneksista vai hyödynnät sä pakaste vihanneksi? Todellakin teen, koska kyllä mä oon silleen, että en mä tykkään todella tehdä tuoreista vihanneksista. Mutta ei se huono juttu ole, jos ajattelee, että on vaikka yhden hengen talouskin, niin voi ihan hyvin ostaa noita pakastevihanneksiakin. Ja sitten sä pystyt hyödyntämään tosi monipuolisesti niitä, kun otat aina vähän sieltä ja vähän täältä pussista. Että ei se huono juttu ole. En mä tiedä jotenkin, mä oon vähän tämmönen vanha-aikainen tässä. Niin ei se nyt sitten, sehän on ihan kivaa puuhaa. Kyllä. Puuhaa. Ja sitten jos haluaa vähän helpottaakin sitä tekemistä, niin näitä voi sitten kuoria ja laittaa kylmää vettä joka edellisiltana, sitten kun tulee töistä. Niin. Joo, ja mun on pakko sanoa, että mä oon joskus syönyt sun tekemään sosekeittoa, kun mulla oli aika tämmönen aika perus ihminen, niin sä olit laittanut siihen kaikkea just semmoista vähän erilaista. Esimerkiksi mä en ollut koskaan laittanut sipulia, niin on kyllä niin paras keitto ollut, mitä on koskaan syönyt. Ja sit mä tykkään itse kanssa just niinku juuri persiliasta, palsternakasta, selleristä. Juuri selleri on tosi ihana. Laitetaan nämä kaikki viisi vai? Joo, laitetaan. Ja sitten tääkin on vähän semmoista, että sä voit just oma fiiliksen mukaan sitten laittaa, että joskus enemmän perunaa, joskus enemmän porkkana. Peruna on aika kiva, kun se antaa siihen sellaisen kivan rakenteen. Joo. Kannattaa katsoa, että ne on jauhoisia perunoita. Joo. Hyvä vinkki. Mites te siellä kotikeittiöistä, niin onko teille sosekeitot mieleen? Jotenkin aina sillä syksyllä ja talvella varsinkin, niin on sellaisia ihanan lämmittäviä, kun tulee pakkas ilmasta sisälle, niin on kiva tehdä keittoruokia. Mites Maiju, kun sulla on toi keliakia, joo, niin miten se, milloin sulla on todettu se? Mulla on todettu vuonna 2012, eli mä oon ollut 49-vuotias silloin ja aina sanon, että on ollut onnellinen ihminen, että ei ole ollut minkäänlaisia rajoitteita siinä syömisessä, mutta tänä päivänä tietysti on ja se on niin kuin loppuelämän sitten, että en ole valinnut tätä, mutta
sanon aina, että olen jakanut mun elämäni oikeastaan kahteen osaan. Ja toinen on aika ennen keliakiaa ja toinen on sitten aika keliakian jälkeen. Ootas, mä otan vähän tuolta itsellekin veitsen, niin voidaan jatkaa juttua. Mitäs niin oliko se hirveä järkytys sitten, kun se uutinen tuli tästä keliakiasta? No sanotaan, että mulla meni vuosi siinä, että mä jouduin opettelemaan ihan uuden tavan syödä ja uuden tavan elää, koska se vaikuttaa niin paljon, että se ei ole pelkästään se, että jätetään tietyt jutut ruokavaliosta, vaan se on niin kuin vähän laajempi juttu. Niin kyllä oli vuoden semmoinen niin kuin aika, että mä jouduin siihen totuttelemaan ja opettelemaan, mutta tänä päivänä niin kuin ei ole enää mitään sellaisia ongelmia. Mikä oli se pahin juttu, josta joutui luopumaan? No mun pahin juttu ehkä ollut se, että mäkin olen ollut aina kahvila-ihminen ja tykännyt käydä kahviloissa ystävien kanssa ja sitten yhtäkkiä niin sä et saakaan sieltä kahviloista enää mitään semmosia niinku juttuja, mitkä on aikaisemmin tuottanut semmoista iloa niin se on ehkä ollut mun pahin, että olen joutunut luopumaan monista itselleni tärkeistä jutuista. Ja mikä on ollut semmoinen, oliko se kova syömään ruisleipää? No olin, se oli niinku, se on ehkä se, että mä aina vetelin ruispaloja. Vieläkö sä muistat, miltä se maistuu? No mä oon löytänyt kyllä niin kuin sanotaan semmoista vastaavaa gluteenitonta ja luulen, että se on aika lähelle sama. Eihän mä nyt enää muista tietenkään ihan tarkkaan, että miltä ne maistuu, mutta mutta siis onhan toi valikoimakin varmaan siinä ajassa, mitä sulla on toi sairaus todettu, niin tosi paljon muuttunut ja kasvanut. On mä aina sanon, että tässä on kuitenkin jo 11 vuotta eteenpäin, niin on kehittynyt kyllä tämä ala aika paljon tässä 11 vuodessa. Mulla on tässä käsittelyssä tämä juuri persilja. Nämä on usein tällaisia, että nämä on vähän muhkuraisia, niin näitä voi leikata sitten, jos ne on kovin muhkuraisia, niin ihan tällai tasoa vasten veitsellä. Mutta mä leikkasin se pari osaa, sähän voit ton vielä kuoria ja palotella. Katsotaan miten. Maistapa muuten hei vähän raakana, mitä sä tykkäät siitä. Tuossa on sulle tollanen pikkupala. Mä ajattelin, että tää voisi olla jotenkin vähän niin kuin semmoista väkevämpää, mutta mitä sä tykkäät? Ei mikään huono. Eikö se ole ihana? On. Tää on itse asiassa mun mielestä vähän niin kuin miedompi jopa kuin tuo palsternakka. Joo. Tosi semmoinen kiva. Tulee muuten ihana raastekin tästä. Joo, palsternakka on mun mielestä, mitä mä muistelisin. Vähän semmoinen voimakkaamman makunen. Tämä on tosi kiva. Eli kannattaa kokeilla sinne keittoihin. Ja siis voihan sitten tehdä niin kuin juuri soseenkin. Mm. Ihan siis muun ruoan kanssa. Mutta nämä keitot on kyllä kivoja, sit kun sinne voi vielä lopuksi lisätä erilaisia yrttejä ja kermaa, sulevejuustoa, tuorejuustoa, kaikenlaista. Ja sitten sopii lapsiperheessäkin, niin ihan vaikka pienille vauvoillekin, kun katsoo, mitä vihanneksia sinne laittaa. Laitetaan hei nää kiehumaan ja laitetaan siis vettä sen verran, ne peittyy. Ja käytätkö jotain lihaliemikuutiota tai kasvisliemikuutiota? Kasvisliemikuutio, kun on kasviskeitto. Kuutio tai jauhetta tai sitten fondia. Mä laitan tänne nyt muutaman liemikuution. Ja sitten myöhemmin, niin kun soseutetaan sitä, niin sitten voidaan katsoa, että jos se tarvii vaikka suolaa mausteeksi ja sitten jotain tuoretta ja kuivattu yrttejä. Käytät sä yleensä, kun mä käytän jotain sulatejuustoa tai jotain, niin siellä keiton sijassa? Kyllä mä tykkään laittaa. Joo, se tuo vähän sen viimeisen silauksen. Joo, kyllä. Hei, siivotaan nämä jäljet ja mä ajattelen, että jos mä ton keiton kanssa
tarjolta sit vähän jotain tällaisia ihania niin kuin rieskan tyyppisiä. Voitaisiin tehdä perunasta, perunarieskoja. Ihanaa, mä tykkään, mä teen useasti vähän liikaa muussiakin. Ja joo. Niistä saa hyvin. Mulla on nyt yksi sellainen pikku vinkki. No. Katsotaan. Jätään kuulolle. Me ollaan saatu Maijun kanssa keitto kiehumaan. Käydään tässä katkolla ja sen jälkeen ruvetaan leipomaan. Katsotaan millainen leipuri Maiju on. Elega, Suomen mukavin keittiöremontti. Elega, Suomen mukavin keittiöremontti. Me ruvetaan Maijun kanssa ihan just leipomaan näitä perunarieskoja, mutta ajateltiin puhua hetki meidän tästä gluteenittomasta kirjasta, koska me ollaan Maijun kanssa tehty tällainen. Ja meillä oli ihan syy, minkä takia. Haluatko sä kertoa vähän niin kuin ravintoloiden ja kahviloiden palvelusta? Millaista se on ollut vuosien varrella ja millaista se on nyt? No mä muistan silloin alkuuhan se oli sitä, että saattoi olla, ja on vielä muuten, on vieläkin kahviloita, jotka sanoo, että meillä on marenkia tai jäätölöä tarjolla, kun mä menen nälissäni sinne. Niin mutta kyllä tänä päivänä jos saa vähän muutakin, mutta ennen vanhaa oli näitä aika paljon monissa paikoissa pakaste, muffinssi, useasti se on se suklaamuffinssi. Ja sitten ehkä jotain muuta pakastepullaa, mutta tänä päivänä onneksi on jo, sit voi saada jopa leivoksia. No, tältä pohjalta me lähdettiin tosiaan tekemään gluteenittomat helpot reseptit ja nimenomaan helpot reseptit, koska mä oon huomannut kanssa myös sen, että ihmiset teistä, joku siellä ehkä saattaa just kanssa kokea se sama fiiliksi, että pelkää, kun on vaikka ne juhlat, että apua. Nyt sieltä tulee taas se keliaakikko ja mitä ihmettä mä tarjoan. Kyllä. Ja siis kaikillehan jäänyt mieleen se, että usein keliaakikolle tarjottiin esimerkiksi riisikakkua. Mm-hmm. Ja mä voisin kuvitella, että jos mä niinku söisin koko elämäni aina kaikessa riisikakkua, niin se aika äkkiä tulisi korvista. Saanko mä sanoa yhden? Mulla on semmoinen yksi kiva on kuullut tämän juttuna, niin niin yksi keliaakikko meni kylään ja oli pöydät notku kaikkea. Sitten emäntä haki maksalaatikon jääkaapista ja sanoi, että mä hankin sulle maksalaatikkoa, kun mä keksin, mitä mä kaupasta sulle tuon. Niin se oli varmaan ainoa, missä löytyy gluteeniton teksti, niin hän toi maksalaatikon. Musta on niin hauska. Joo. Mutta siis tosiaan me tehtiin tällainen kirja. Ihan sillä, että me halutaan normalisoida se. Eli periaatteessa se ajatus siitä, että kun tehdään tarjottavaa, niin voitaisiin siinä kohtaa ajatella, että se olisi sitten niin kuin kaikille sopivaa. Kyllä. Ja mä ymmärrän, että tietysti jos on esimerkiksi joku 200 ihmisen juhla, niin ei välttämättä ne gluteenittomat tuotteet voi olla vähän kalliitakin, tai onkin kalliimpia, niin ehkä koko porukalle. Mutta se ajatus siitä, että me kaikki voitaisiin syödä samaa ruokaa ja miten helposti tehdään niin kuin gluteenittomia ruokia niin kuin luontaisesti gluteenittomia. Mutta sitten totta kai kun on kyse leivistä ja tortilloista ja pastoista ja hiivataikina leivonnaisista ennen kaikkea, niin silloinhan on oma juttusa miettiä sitä, että jotain korvaavaa pitää saada. Eli me ollaan tähän kirjaan tehty tosiaan niin ihan tällaisia kaikki erilaisia pikkusuolaisia. Ja ajatuksena just se, että me saataisiin ihmisillä niitä vinkkejä. Joo, ja mähän nyt tietysti keliaakikkona tiedän, että millaisista ohjeista, niin kuin, että mä halusin, että tähän kirjaan tulee kaikki ne perusjutut. Sieltä löytyy pullan ohjeet ja sieltä löytyy piirakan ohjeet, sieltä löytyy pannukakku, sieltä löytyy kaikki. Eli ja mä pidän tätä kirjaa itselleni vähän niin kuin myös raamattuna, koska meillä on mukana myös täällä sellaiset taulukot, missä niin kuin näkee, että mikä raaka-aine sopii gluteenittomaan leivontaan tai gluteenittomaan ruokavalioon, niin mun mielestä se on ihan mielettömän hyvä juttu. Koska joutuu itsekin väliin miettimään, että miten se olikaan se maissitärkkelys, kelpasko se vai eikö ja käykö vai eikö. Ja miten se oli se, täällä on joku melassi, mitä se,
käykö se. Niin tota, vähän semmoisia erikoisempia, niin tota, tuo taulukosto on tosi hyvä tarkistaa. Ja sitten siellä on muutenkin, puhutaan vähän siitä gluteenittomasta, tota, tämmöinen infopaketti, että mitä, mitä se gluteenittomuus on ja tota, mitä siinä pitää ottaa huomioon. Ja sitten me ajateltiin Maijun kanssa, kun tätä kirjaa tehtiin, niin just sitä, että on monia paikkoja, missä tehdään esimerkiksi täytettyjä sämpylöitä, patonkeja ja muuta, että siellä on niitä aineksia jo muutenkin esillä. Niin ajateltiin sitten, että kun näistä monista paikoista ei kuitenkaan saa sitä gluteenitonta, että miten helppoa on, kun siellä olisi varauduttu, vaikka että olisi pakasteessa sitten joku ainesosa pohja johonkin, vaikka tortilla lettu tai jotain tällaista, että miten niistä voi tehdä vaikka pieniä suolaisia pizzoja tai jotain. Kyllä. Eli täällähän on todellakin niitä ohjeita, että on tehty puoliksi valmiista. Joku muffinssi otetaan kaupan pakaste altaasta ja sitten ei vitsi, että onhan se muffinssi aika tylsä, jos muut syö täytekakkuu. Niin voisinko mä tehdä sille gluteenittomalle vaikka leivoksen siitä? Niin mun mielestä ne on niin hyviä ideoita, että tota, pakkohan meidän oli jakaa ne myös muille. Mehän ei laitettu tähän sitten ollenkaan niitä ruokareseptejä, koska me tehtiin, päätettiin, että tehdään tällaista pikkusuolasta ja pientä, mutta täällä on hyviä vinkkejä sit just esimerkiksi, että miten onnistuu niissä hiivataikinaleipäämisissä, että niissä on omat kikat, mutta täällä on tosi kivoja vinkkejä erilaisiin juhliin, eli tota, on suolasta ja makeeta ja on pikkuleipää ja kaikenlaista. Löytyy voi leipäkakkuu ja ihan kaikki. Että mä sanon, että mun mielestä tossa on kyllä niinku huomioitu sekä suolaset että makeet tosi hyvin. Ja joo, ja eri vuoden ajat. Kyllä. Ja tota, juhlapyhät. Mm. Mutta tota, et jos te olette siellä kanssa peloissanne, niin, niin kurkatkaa tätä. Ja tätähän on myös lainattavissa kirjastoista. Kyllä. Mikä on tosi kiva, että sieltä löytyy tällainen vaaleanpunainen versio. Kaunis. Mut hei, ehkä me ruvetaan nyt leipomaan niitä gluteenittomia perunarieskoja. Ja tota, oikein kuvittelen jo sen ihanan tuoksuun, mikä kohta tulee uunista. Lähdetään katsomaan, miten ne valmistuu. No nyt me valmistetaan täällä sitten ton keiton seuraksi niitä rieskoja. Ja Maijuhan tuossa aikaisemmin sanoikin jo, että sä teet usein sitä perunamuustia vähän enemmänkin, jotta sä voit sit leipoa, niin mitä sit jos sun tekee mieli niitä rieskoja ja sulle ei ookaan sitä perunasosetta, niin rupeat sit tekemään perunasosetta sen vuoksi? En mä tee sitä ihan pelkästään sen vuoksi, mutta tota, onko sulla joku vinkki antaa, mitä mä voisin tehdä, jos mä haluan sitä? No, tässä on katsojillekin vinkki. Mulla on täällä pakasteperunasosetta, jonka mä oon sulattanut ja lämmittänyt. Mutta näihin leivonnaisiin, vaikka sä tekisit gluteeniton piirakkaa, niin pohjahan tulee ihanasti myös tästä perunasosesta. Ja sä voit käyttää niitä perunasosen jauheita myöskin. Yeah. Eli niitä kannattaa kokeilla, jos haluaa vähän tehdä oikotie onneen. Eli meillä on täällä perunasosetta, sit mulla on täällä gluteenitonta jauhoseosta. Onko sulla jotain omia suosikkeja, tykkäät sä käyttää niin kuin vaaleet jauhoa vai vähän rouheisempaa tämmöisiä suolaisia leivonnaisia? No mulla on vähän silleen, kyllä mä oon löytänyt siinä tässä vuosien myötä, niin ne omat suosikkijauhot, että vaikka pannukakkuun tulee tietty jauho ja sitten tota, erilaisiin juttuihin, niin mä oon löytänyt suosikit. Että ja sitten niitä kannattaa ihan rohkeasti, että jos siellä mietitte vaikka, että tulee keliaakikko vieras, että mitä mä voin tehdä, niin ihan reilusti kokeilette. Mutta mä ehkä sanoisin itse, että vaaleita jauhoja, enemmän ehkä makeisia leivonnaisia, vähän rouheampia, tummempia jauhoja ja sitten suolaisia. Ja sitten suolaisia voi kyllä sitten sekoitella niitä, niitä tota keskenään sekä tummempaa että vaaleampaa. Mutta tosiaan meillä on tässä nyt muussia. Ja laitetaan jauhoja. Ja sitten mä löysin tuolta jääkaapista juuston kannikan. Mulla on tässä sulle raastin. Varoit, et raasta sormias. Tää onkin se pelottavin juttu. Tiedätkö sä, miten sitä käytetään? No. Jos mä... Ootko se näin? Ei. Tee se tälleen tota noin niin... Mitä? Näin katsos. Tällä tavalla. Kato. Mutta älä sormia raasta. Joo, mulla ei ole tällaista, mutta... Ja sitten tota, sit kananmuna on kiva sinne. Laitetaan sinne yksi kananmunajoukkoa. Ja sitten mä laitan sinne vihreätä pestoa. Punainen pesto olisi kans tosi ihana. No ihan silleen fiiliksen mukaan. Kaikki on vähän niin kuin, sanotaan, että se perunamuusti ja jauhon suhde on keskenään tärkein tässä asiassa. Joo. Kaikki muu on fiiliksen mukaan. Eli mä itse laitan silleen, että jos mulla on kaksi desiä
ja muussia, niin mä laitan noin 2 desiä jauhoa. Onko se sun mielestä? No katsotaan, miten tästä käy. Tuossa on aika paljon tätä muussia. Mä laitan tähän nyt kyllä tämän kaiken peston, minkä mä oon tähän varannut. Ja sitten pestohan antaa sit suolaisuutta myöskin, ja siinähän on sitten kasvipähkinä ja tämmöiset. Kannattaa miettiä, jos on semmoisia rajoitteita, niin aina kattelee sitten tarkasti ne kyljestä, mitä siellä on. Niin katsotaan, lähdetään sekoittelemaan tätä. Ja nyt kun mä sotkin käteni, niin sä voit sitten kyllä pikkasen laittaa mulle tota suolaa. Ja anteeksi, mitä sitä toimii? Sä voitais vähän Laita vaan. Adi, sä pelkäät, että sä et näe paljon. Mä en näe, niin kato, mä oon vähän silleen, että mun pitää nähdä se, että suunnilleen näin. Tai se voi maistaa sitten. Voisi ottaa ne juustot tänne. Tää vaikuttaa nyt aika hyvältä. Se näyttää kyllä siltä, että se olisi niin kuin. Mut sit tässäkin, jos tekee semmoisen mokan, että huomaa, että ei vitsit sitä jauhoakin nyt niin paljon, että se ei niinku vaan mene sinne, että se jää semmoiseksi jauhokökkäreiseksi. Ja sitten lisää vähän nestettä. Se voi olla siis vettä, maitoa, vihannesmehua, oikeastaan mitä vaan. Mitä mieltä sä oot tästä itse, kun sanoit teet, että miltä tää sun mielestä vaikuttaa? Se vaikuttaa tosi hyvältä. Ja laitatko sä koskaan tänne rasvaa, öljyä tai voita? En laita, et mulla on vaan yleensä se perunajauho, kun muussi, ja sitten jauho, ja sitten suola, ja se kananmuna. Niin sitten ainoa, mitä sitten todella laitan juusto, en ole koskaan kokeillut edes tuota pestoa. Se on tosi kiva, ja sittenhän tänne voisi laittaa vaikka kuivattuja yrttejä. Et nyt kun ajattelee, että meillä on toi keittokin, niin tänne sopisi vaikka rakuuna. Mutta me voitaisiin kyllä katsoa, jos mulla on rakuunaa, niin voitaisiin laittaa se sinne keittoon. Olisiko muuten vähän raastaa vielä, jos me laitettaisikin vähän siihen päälle? Vai? Raastavaa. Mä otan tuohon pellin. Tehdään tähän tilaa. Ja sit itse asiassa voihan ne voidella sit valmiina, jos haluaa. Niin siihen voi laittaa vaikka vähän voisulaa päälle. No niin, nyt tehdään näistä tällaisia pikkukikkareita. Ja sitten mä sanoisin, että ehkä, että jos sä teet paljon näitä esimerkiksi johonkin juhliin, niin saadaan tasakokoisia niin, että tehdään tästä, otetaan muutama osaan, tehdään tankoja, leikataan ne tasakokoisiksi paloiksi, sit pyöritellään. Me nyt tehdään tässä meidän tämmöinen oma lounastarjoulu, niin sillä ei ole niin väliä. Eli ensin kannattaa tehdä sellainen pikkupallero ja sitten litistää. Kuin littania sä tykkäät tehdä näistä? No kyllä mä teen aika littaniin silleen, että niitä voi sitten tässäkin vähän muotoilla. Ja voi laittaa vaikka vähän jauhoa siihen päälle. Niin, varsinkin jos tuntuu, että se tarttuu. Mutta tämä on aika hyvän tuntune. Että näissä gluteenittomissahan on vähän semmoinen, että sitten se saattaa ruveta murentua. Että siinä näkee aina vähän sitten sen, että kannattaako sinne laittaa kuin paljon jauhoita ja jättää vähän pehmosemmaksi. Missä lämpötilassa sä muuten paistat, kun mä välillä vähän mietin, että onko se vähän kuumempi lämpötila uunissa? No jos mitä tahansa kun tekee ja paistaa ja ei tiedä sitä lämpötilaa, niin kauhean pahasti ei mene pieleen, jos se on niin kuin 200 vaiheessa. Tästä voisi olla ehkä vähän enemmän. Niin kuin mä paistan aika useasti ne jossain tyyliin 250. Joo. Kun mä tavallisesti paistan niin kuin 200-225. Joo. Mutta nämä on niin kuin niin. Kannattaa vähän sitä omaa uuniikin tarkkailla. Niin että se 250 voi olla hyvä. Joissakin uuneissa se voi olla paljon. Että sitten semmoinen, että pahasti ei mene pieleen, jos laittaa sen 200 ainakin. Tai sitten pikkasen yli. Mä vähän heittelen tähän tätä juustoa päälle. Joo. Koska oikeasti näistä tulee niin ihania, kun vähän laitetaan juustoa. Ja sitten näähän on kivoja, niin kuin mikä tahansa leivonainen tietysti, mutta sitten jos on perheessä vaikka yksi keliaakikko, niin tekee pakkaseen. Joo. Sä varmaan pakastat myös. Mä pakastan aina kaikki leipäni. No entäs kaikki muut leivonnaiset, jos sä teet vaikka pannaria tai jotain makeita? Joo. Ja tai yleensä mä teen nykyään, kun asun yhden hengen taloudessa, niin niin mä teen aika pieniä annoksia, että jos mä oon ennen tehnyt niin kuin isompia tommosia puolen litran, niin mä teen 2,5 desin niin taikinoita. Joo. Että ja siitäkin tulee, varsinkin sitä pullista tulee. Joo, ja jos mä teen jotain lettuja, niin sä voi laittaa vaikka 1 desin. Niin. Silleen, että siitä tulee just ihan hätäisesti niin kuin 2 semmoista pientä. Mutta siis tosiaan ei kannata
siellä kotonakaan pelästy, että jos tulee se keliaakikko, niin te pystytte oikeastaan kaikkea tekemään ihan samassa suhteessa käyttämällä vaan siis gluteenittomia tuotteita. Et siinä kannattaa olla tarkkana. Mitä sun mielestä on sitten noissa, onko tullut löytynyt tämmöisiä yllättäviä juttuja, että jos ajattelee, että joskus puhuttiin siitä, että vehnää voi olla vaikka jäätelössä. Niin... Kyllä on. Ja vehnää voi olla juustoraasteessa, mikä ei niin kuin, sitten mikä joku yllättävä oli, mä en muista, oliko se leivinjauho vai joku tämmöinen jauhe. Joku ihan tosi yllättävä tuli tässä vähän aikaa sitten. Eli kannattaa aina kaikki mausteet ja kaikki tämmöisetkin ainesosat katsoa, että eihän siellä nyt ole vehnäjauhoa sinne sotkettu. Että kyllä on aika yllättäviä juttuja ollut. Onko niissä jotain nimikkeitä, että voiko ne piiloutua jonkun nimikkeen? Ei koskaan. Miten se on aina? Ei saa piilottaa mihinkään. Mitä sitten, kun on kuitenkin monia tuotteita, mitkä on selvästi, kun katsoo ainesosaluetteloa, niin ne on gluteenittomia, mutta sitten siinä ei lue. Siinä tuotteessa saattaa lukea, että se on laktoositon. Joo, niin se johtuu useasti siitä, että ei saa tämä valmistaja vaan automaattisesti merkata niitä gluteenittomiksi, vaan se vaatii sitten Keliakialiiton tämmöisen niin kuin luvan käyttää sitä tuotemerkkiä, että he hyväksyvät ne. Okei. Eli siis kannattaa olla tarkkana, mutta ei kannata ryhtyä epätoivon linjalle. Ei, ja sitten jos tulee ongelmia, että ei tiedä, mitä sille keliaakikolle tai gluteenittomalle tarjoaa, niin aina voi kysyä siltä ihmiseltä, joka on tulossa sinne kylään, että hei, että nyt mä en tiedä, että mitä mä sulle tarjoisin, niin onko sulla antaa jotain vinkkejä? Hei, tässä tuli nyt, mitä mä sanoisin, onko tämä sun mielestä isoja vai onko tämä hyvän kokoisia? Joo, eli tuossa on nyt 4, 5, 6, 7, 8, eikö niin? Ja tuossa tuli semmoinen ehkä 10, 11, tuli tästä, mikä meillä oli. Kyllä. Ihan kiva määrä, mutta laitetaan nämä nyt ensin paistumaan ja tehdään sitten nämä loput vielä. Niin. Ja niin, sieltä tuli pikkukoira Peikko. Peikko on semmoinen herkukoira, nyt saa luvan kanssa vähän juustojämiä. Hei, me lähdetään käymään mainoskatkolla ja sen jälkeen katsotaan, mitä ihanaa valmistetaan marjoista. Elega, Suomen mukavin keittiöremontti. Elega, Suomen mukavin keittiöremontti. No niin, tervetuloa taas mukaan ja nyt tehdään ihana jälkiruoka. Tämä on ihan superhelppo ja tämä maistuu kaikkina vuoden aikoina. Mulla on täällä minttua ja sit mulla on marjoja. Täällä on vadelmaa ja pensasmustikkaa. Eli tehdään marinoituja marjoja. Ja ihan sen takia, että mä tiedän, että sä tykkäät paljon marjoista. Kyllä. Niin... Kuinka paljon minttua tänne heitetään? Ihan siis oman fiiliksen mukaan. Ja siis yleensähän kaikki yrtit on tietysti kauneimmillaan, kun käyttää ne lehdet sellaisenaan. Mutta sit toisaalta, jos niitä vähän hienontaisi, niin se aromi tulee hyvin esiin. Ja sitten aika monissa yrteissä kannattaa hyödyntää myös varret. Joo, se on muuten aika hyvä makuinen. Mulla on tässä vaahterasiirappia. Siihen voisi laittaa vaaleet siirappia tai sitten vaikka hunajaakin. Ja sitten laitetaan sinne balsamikoa. Tämä on kiva. Oletko kokeillut koskaan? En ole muuten koskaan miettinyt sitä, että johonkin makea. Se on tosi ihana. Ja siis ihan oikeasti, tämä oli niin kuin tässä. Mä voisin katsoa, laitetaan sinne vähän vaniljaa. Joo, mä rakastan vaniljaa. Ja sitten sekoitellaan. Joo. Ihan tollettiin vai voisiko olla niin kuin jonkun vaniljan jäätelön kanssa? Joo, totta kai käy jäätelön kanssa. Mä laitan tähän vaniljajauhetta. Ja sitten vaan varovasti sekoitellaan. Tämähän voisi tehdä niin kuin jäisistä marjoista tai ehkä enemmän kohmeisista. Ja. Nyt varsinkin kun ne on tuoreita, niin ei suotta hajotella niitä. Ja mä annan sun maistaa tästä lusikalla, mitä sä tykkäät. Otetaan sinne nyt molempia marjoja ja vähän yrttiä kanssa. Niin maistuuko siellä, mistä me sulle tuolta napataan? Niin miltä tää susta maistuu? Tarvitsetko jotain vielä lisää? Aika jännä maku. Mm. Et mä en tiedä, että mistä se tulee.
Täällä tuli meidän rohmukoira Peikko kyselee kanssa. Peikko ei kyllä nyt saa tuommoista. Joo, ei tämmöistä, ei nyt. Niin, mutta Peikokki välillä tykkää kyllä marja. Mun mielestä ihan tollettiin. Ei, en lisäisi mitään muuta kuin vaniljajäätelöä. Olisikohan, hei, mulla saattaa olla jäätelöä tai sitten kermavaahtoa. Mun piti kysyä, että mitä halva, onko se gluteenitonta? On. Olisi ollut ihan super ihanaa. Tähän kun laittaa kulhoa, nokare, kermavaahtoa tai vaniljavaahtoa ja vähän halvaa. Ai että. Eikö näytä ihanalta? Niin, ja sinun mielestä tuoksuu mielenkiintoiselta. Niin, mutta ei taita edes tykätä. Hei, me voitaisiin sitten katsoa. Mä luulen, että meillä on noi vihannekset tuolla kypsiä ja sitten kurkitaan välillä tonne uuniin. Mä luulen, että me ollaan aika samaan aikaan saatu tää koko meidän kolmen ruokalajin menu valmiiksi. Ja ollaan tässä monenlaista vielä höpöteltykin. Joo, ihanaa niin kuin helposti. Niin, että tämmönen kiva arkipäivän juttu kanssa ja ja sitten tosiaan pakastemarjoista kanssa voi kaivella sitä pakastinta. Mutta otetaan tuo keitto tuolta ja ruvetaan soseuttaa. No niin, mä soseutan tämän sauvasekottimella, mutta tämähän voi siis soseuttaa sitten tietenkin ihan vaikka blenderissä. Ja nyt kannattaa ottaa täältä ylimääräiset nesteet pois sen takia, että aina voi lisätä, mutta sitten ei voi poistaa, jos siitä tulee liian löysä. Eli kaadetaan tästä pikkasen ensin johonkin kulhoon. Nyt mä otan täältä pikkasen tätä nestettä. Ja ihan kaikkea ei tarvitse ottaa pois, me tarvitaan joka tapauksessa soseuttamisvaiheessa. Ja sitten vaan soseutetaan se ja sitten lisäillään nestettä tarpeen mukaan ja sitten se voi laittaa sen kerman tai sulatejuuston tai minkä nyt sitten haluaa. Kannattaa siis soseuttaa aina mahdollisimman hyvin vielä ennen kuin laittaa sitä varsinaista nestettä, niin sitten se ei roisku päälle. Ja sitten kun on saanut aika hyvin soseutettua, niin lisää sitä nestettä. Ja sitten tässä kohtaa vielä, jos haluat laittaa sulatejuustoa tai kermaa tai sitten jotain esimerkiksi näitä kerman kaltaisia tämmöisiä kasvivalmisteita, niin ne on kanssa tosi ihania. Ja sitten mä ajattelen, että mä rouhin tänne mustapippuriin. Mun mielestä se on ihan super näissä tällaisissa sosekeitoissa. Saa vähän luonnetta ja sitten tietysti tarkistetaan se suolaisuus, että lisätään sitä jos tarvii. Ja mä laitan tähän nyt kuivattua rakunaa, koska se on ihan mun suosikki näistä kasvissosekeitoista. Mutta tietysti voi laittaa tuoreet yrttejä myöskin. Nyt maistetaan miltä tää maistuu. Mun makutuomarini on tuolla muualla, mutta hyvä, mutta kyllä tää kaipaa vähän suolaa. Ja lisää pippuria. Mutta tuo rakuna oli ihan ehdottomasti tosi hyvä. Sekin on vähän sellainen mauste, että se jakaa ihmisiä. Toiset sanoo, että ne ei tykkää, mutta aina kannattaa kokeilla monta kertaa, koska sitten kun tekee ruokaa niin ja maistaa monta kertaa jotain vähän erikoista makua, niin sitten oppii ihan oikeasti tykkäämään. Mä oon hyvä esimerkki itsekin siitä. Mä otan vielä vähän suolaa. Sieltä tulee uunista jo ihana tuoksu ja todettiin Maijun kanssa, että kyllä se 250 taitaa olla kuitenkin ehkä paras lämpötila noiden rieskojen paistamiseen. Uusinta erä. Heti parempi. Muistakaa muuten aina kun maistatte, että teillä on kasa näitä lusikoita, ettei sillä samalla. Nimittäin sitten kun on se aika taas, että ollaan kipeänä ja muuta, niin ei levitellä niitä pöpöjä sen ruoan mukana. Mun mielestä ihan super hyvää. Katsotaan kohta, mitä Maiju tykkää ja otetaan noi rieskat tuot uunista. No niin, hei, nyt maistetaan. Sä saat, no joo, ota siitä. Mä maistan kans vielä oman uusinta kierros. Ihan mielettömän hyvää. Onko hyvä suola? On. Miten sä tykkäät rakunasta? Siis, käytätkö sä itse sitä? En käytä, mutta se tulee sieltä läpi, mutta ei ole huono. Mä oon tosi huono käyttämään justiin. Ehkä sä innostut nyt. Kyllä. Ja sit hei, nyt otetaan ne meidän rieskat sieltä uunista. Katoppa
paskaa mitä me ollaan saatu aikaiseksi. Ai että. Hei, mulle tuli heti tässä se fiilis, että jos tähän olisi halunnut vielä enemmän väriä, niin siihen olisi voinut laittaa pinaattia. Niin. Pinaattia siihen taikinaan. Mut ihanan näköisiä. Ja nyt meillä on hei samaan aikaan täällä ihanan lämmin keitto, lämpöiset rieskat ja sitten meillä on vielä meidän jälkkäri. Ai että tässä alkaa olla oikeasti kauhean nälkä. Nyt meidän ihana ruoka on valmis. Höyryävä lämmin sosekeitto, ihanat gluteenittomat juustoiset perunarieskat ja sitten niitä marinoituja marjoja. Eiköhän me jostain sitä jäätelöäkin siihen seuraksi tai jota ruvetaanko syömään. Kyllä, täällä on ihana tuoksu. Osaatko taitella servettejä? Joo, mä oon oppinut 70-luvulla. Mulla on yksi tietty malli. Okei. Niin, sähän voisit taitella, niin mä otan tästä meille vähän rieskaa. Ja kai me halutaan jotain, otetaan me jotain voita tämän kanssa. Todellakin otetaan. Oh, mikä tuoksu. Kato. Kyllä tästä tulee hieno. Tää on ainoa, jonka mä osaan niinku. Todellakin. Onko se nyt niinku valmis? On. Aika hieno. Mä en ole kyllä nähnyt koskaan tuommoista. Miten se pysyy nyt sit paikallaan? No, laitetaan siihen vaikka joku lautanen päälle. Mitä sanot tästä? Niin, siis tosi kaunis. Kyllä me ollaan aika näpsäköit likkoja. Mikäs me nyt laitetaan tuonne pöytä? Laitetaan näitä, kun näitä on kaksi. Niin, laitetaan nekin. Ja ne on vähän nätimpiä. No, miten sä tykkäät tästä? Ihanasti toi balsamiko tulee sieltä esiin kyllä. Eiks tuu ja yrtit antaa aina kivaa makua? Ja sit niitkin voi kokeilla. Ihan kaikki erilaisia yrttejä. Mä oon tosi huono käyttää niitä. Mitä sä niinku käytitkään tässä? No siis minttuu volattaa, rosmariinia, sitruunamelissaa. Oikeastaan niinku mitä vaan. Tai basilikat ja aika jännä. Ehkä persiljaa ja tilliä laittaa aika rohkeammin. Joo, tilli oli just se, mitä mä eka just nimenomaisesti ajattelin tähän, mutta en sitten käytä. Ajattele, kuinka kauan on tullut näitä reseptejä jaettu ihmisille. 18 vuotta jo. 18 vuotta, ajattele, sä, niin kuin me ollaan molemmat täysikäisiä niin kuin niin. Somepuolella. Sä aloitit silloin niin askartelujutuilla. Niin aloitin, joo. Ja kuinka kauan sä teit niitä askarteluhommia? Kyllä mä tein varmaan 15 vuotta. Teitkö sä niitä ennen jo sitä blogia? Tein mä. Ja silloin mä oon aloittanut sillä tavalla, oli semmoiset jahoryhmät ja meillä oli sitten semmoisia tapahtumia aina järjestettiin keskenään ja hyvin semmoista. Niin kuin, ei ollut laitteita eikä mitään, mutta... Mistä sä innostuit ihan aluksi siitä askartelusta? Mä ostin leimasimia ja sitten jotenkin se leimailun maailma vähän niin kuin alkoi innostaa ja näin. Mutta sitten blogeistahan niin kuin, oli niin kuin hauska silleen, kun meillä Suomessa... ollut vielä sitä blogikulttuuria. No mistä sä keksit sen? Mä keksin sen itse asiassa, kun mä oon vuonna 1997 alkanut käyttää internettiä. Mm. Ja sitten mä törmäsin, mä olin koko ajan katoin, mitä askartelumaailmalla tapahtuu, niin törmäsin ruotsalaisiin blogeihin. Ja Suomesta tiesin ainoastaan Panu Rajalan blogin. Niin, että ne on ollut vähän edellä. Joo, se oli semmoista tekstiblogia, mitä hän piti, mutta sitten mä halusin alkaa pitää semmoista tekniikkablogia. Ja sitten kun mä niin ruotsalaisiin blogeihin törmäsin, niin se oli niinku joku, että ei vitsi, mä haluan alkaa tekemään just No mä muistan silloin, kun mulla oli, meidän neljäs lapsi oli syntynyt kuukauden ikäinen. Ja mä mietin, että ei vitsit, että nyt jos mä oon tässä 3 vuotta kotona, että kukaan huoli mua enää ikinä töihin. Ja mä mietin, että mitä ihmettä mä voisin niinku tehdä. Niin sähän sanoit mulle, että rupeat pitää blogia. Mä olin ihan, mikä on blogi? Joo, sä olit ihan silleen, mä muistan. Peukalat oli keskellä kämmentä. No silloin meikäläisen aikaa mä oon opiskellut 3 tuntia ATK-ta yläasteella. Sä et ole varmaan sitäkään. En, meillä oli konekirjoitusta. Teillä oli konekirjoitusta. Ajattelen, nykyään ei ole konekirjoitus, mutta outoa. Mutta se on ihan niinku, ihana yleistä taito, mikä on ollut, että siitä on ollut ylpeä. On, joo, ihmeellistä, että sitä ei enää ole, mutta se oli kyllä jännä silloin olitte meillä kylässä ja sitten sä lupasit, että perustetaan se blogi. Joo.
Ja sehän lähti just tälleen, että sä tuskailit siinä sitä omaa että miten mä ikinä voin näyttää työnantajille, että mitä mä osaan. Ja mä olin silleen, että Kati, sä oot mielettömän taitava ja sä aina loihdit kaikkea, kun me käytiin kylässä. Niin mä sanoin, että alat kuvaamaan. Sitten se oli vähän silleen, en minä osaa. Ja mä sanoin, että ei mitään hätää. Eikö sä oli tuolla teidän eteisessä jo odottamassa, kun me oltiin lähes kotiin, muistatko? Joo, muistan. Joo, tää on niin, niin hauska. Ja sitten mä vaan huusin silleen, että hei, odota vielä vähän aikaa, että mä äkkiä avaan tuolle Katille blogin. Muistatko, mikä sen nimi oli muuten? No, siis sehän on kaikkein vaikeita keksiä nimi. Ja sitten vielä, kun tiedät, että hirveä kiire. Ja. Niin aluksi mulla oli Lintu 75, että mulla oli se sama nimimerkki, kun mä sitten netistä pyörin noin keskustelupalstoilla. Ja se Lintu tuli siitä, että eräs sukulainen kutsui mua aina Linnuksi ja Lintuseksi, niin mä otin sen siitä. Mutta sitten mä mietin sitä, että mähän on oikeasti semmoinen niinku poliisi vähän niin kuin vahtii. Ja sitten mä vahdin Hellaa, koska mä tein jatkuvasti ruokaa, kun mä tein aina vauvallekin, että mä en tehnyt pakastimeen, vaan mä teen vauvaruuatkin koko ajan. Sitä mukaan, kun sillä oli nälkä koko perheelle. Ja siitä tuli sitten se Hellapoliisi. Nyt sen mä laitoin vähän myöhemmin sinne. Muistatko, Kati, vielä niinku niiden kuvien laadut, mitä ne oli silloin, kun me blogattiin. Niin niitä, se oli vuosi 2005. Niin muistatko, millaisia kuvia tuli? Joo, no mä en muista millaisella kameralla sä aloitit, mutta mä muistan, että mä kävin yhdessä liikkeessä Itäkeskuksessa ja mä ostin semmoisen niin kuin tupakka-askin kokoisen kameran. Ja se on meillä jossain vieläkin ollut kehyksissä. Joo. Se oli tällainen ihan pieni, tosi söpö, semmoinen hopeinen, mutta enhän mä ymmärtänyt tekniikasta. Niin mun vanhimmat tytöltä, joka oli silloin 12-vuotias, mä kysyin, että mitä nappulaa mun pitää painaa, että mä saan kuvan. Ja siitä se läksi. Mä en kanssa tiedä, että miten niitä... Mä olin auttanut siis jo yhden lehden nettipalstalla ihmisiä. Ja. Siinä jo niinku raskausaikana niitä ruoanlaitto-ongelmissa. Ja sitten kun sä opastit mulle tohon, niin mä ajattelin, että vaude, että mua välillä vähän hävetti se, että mä niin paljon aina siellä, että kaikki huuteli mun nimimerkkiä. Mä tekevät, että en mä halua olla se semmonen... Niin olit sä siellä Lintu 75? Olin, joo. Niin, sitten mä kävin laittamassa siellä, että hei, nyt mulla on tällainen oma paikka, että jos te haluatte tulla. Ja siis sinnehän tuli aivan hirveästi ihmisiä. Ja mä ajattelin, että jos yksikin tulee, jota mä voin auttaa, niin tosi kiva. Että tavallaan vähän vahingosta sitten se läks liikkeelle. Ja mähän sitten 2 vuottahan mä harrastelin sitä. Ja sitten mä ajattelin, että voi vitsit, että olisi kiva kyllä, kun voisi tehdä siitä työn. Niin. Ja mähän lähdin sitten soittelemaan ihan yrityksiä ja kertoa, että kuka mä oon ja mitä mä teen. Ja varmaan monissa yrityksissä nauriskeltiin ja ihmeteltiin, että joku soitteli, että sillä on tällainen blogi, että olette sitten kuullut ikinä mistä. Ja ne ei varmaan niinkuin blogi. Joo, se oli tosi ihmeellistä ja lehtitalot oli vähän jotenkin hämilläänkin siitä, että tuntuu, että me ollaan sellainen uhka, että tullaan niin kuin heidän reviirilleen. Ja on kyllä ollut tosi jännä nähdä tämä murros, kun ajattelee, että tämän 18 vuoden aikana mitä on tapahtunut. Että vähän sitten rupesin saamaan asiakkaita ja sitten perustin ensin toiminimeen ja myöhemmin sitten osakeyhtiön. Nythän mulla on sitten vuosikausi ollut jo mies, joka on valokuvaaja, niin kuvannut sitten niitä. Mutta miten se sun askarteluplogi sitten kehittyi ja kuinka kauan sä pidit sitä? No mä itse asiassa mä aloitin silloin se 2005. Muistatko muuten sen? Eikö säkin ollut vuodatuksen alla? Joo. Muistatko sen kauhean tapahtuman? Olikohan se vuosi 2011 vai mikä, kun vuodatus hävitti kaikki kuvat niistä blogeista. Mä olin melkein unohtanut sen jo. Niin sehän oli vähän, se vei pohjaa. Multa oli just tulossa askarteluaiheinen kirja. Ja näin, niin just silloin tapahtui jossain se. Se oli kaikki työ, kaikki. Mä muistan, että oliks mä ehtinyt 6 vuotta vai mitä pitää sitä vuodatuksen blogia. Ja yhtäkkiä, kun se perustui vielä niin kuin kaikkeen tämmöiseen niin kuin demoihin, että mä demosin tekniikoita, yhtäkkiä kaikki kuvat hävisi sieltä. Se oli jotain ihan kauheaa, mä muistan, että mä ajattelin, että nyt mä lopetan,
tai sitten tuli teidän Jami avuksi ja me rakennettiin mulle sitten semmoinen korttigalleria.fi-sivusto. Mutta mulle oli tehty siinä välissä jo oma, mutta olisi se ollut niin kuin katastrofi, että kaikki katoaa. Kyllä. Ja siinä varmaan sitä aika moni lopettikin siinä kohtaa, että se innostus, että sä aloitat kaikki alusta, mutta kuinka kauan sä sitten teit, että sähän sitten jostain vaiheessa vähän niin kuin jätit tätä askartelua? No mä tein silleen, että mulla tuli 2011 ensimmäinen kirja ja paperiaskartelusta ja se oli sille aika menestynyt ja hyvä Maijun korttitekniikat oli kirjan nimi. Sitten me tehtiin vielä Heinin kanssa seuraavana vuonna paperista joulun taikaa. Ja sitten mä olin juossut messuja Heinin kanssa ja me tehtiin YouTubeen demovideoita ja kaikkea. Me oltiin tehty sitä niin monta vuotta, niin sitten jotenkin, tiedätkö, mä aina käytän tämmöistä, että mulla tuli askartelu burnout. Ja sitten mä mietin, joko mä lopetan tämän ihan kaiken tai sitten mä alan tekemään jotain ihan muuta, muunlaista sisältöä. Niin sitten mun seuraajat oli silleen, että Maiju, sä et voi lopettaa. Kirjoita ihan mistä vaan, mut älä lopeta. Niin sitten mä olin silleen, että mitä mä alan tekemään sitten. No sitten mä ajattelin, että mua on kiinnostanut aina muoti, mua on kiinnostanut kauneus. Ja sitten sattui vielä tulee tää keliakia tuohon kaupan päälle. Niin sitten mä yhdistin oikeastaan ne ja niillä ollaan menty sitten tää, eli 18 vuotta kaiken kaikkiaan. Mutta mä muistan sen, kun sun koti oli kuin tiimari. Siellä oli niin paljon askartelutarvikkeita. Joo, oli kyllä. Mutta ootko koskaan miettinyt sitä, että mehän ollaan itse asiassa keksitty toi some. No niin. Joo, melkein, koska ollaan me nähty sitä niin kuin alusta. Me ollaan nähty, kun se on tänä päivänä niin toisenlaista, mitä se oli silloin 18 vuotta sitten. Niin me ollaan nähty se, kun se on ollut sitä, että me ollaan vaan tehty. Että ei ollut kaupallisia yhteistöitä kyllä silloin. Niin ei ollut, nyt on varmaan siis kymmeniä tuhansia ihmisiä, jotka haluaa tehdä sitä ja tehdä niin kuin elantonsakin sillä. Niin. Mutta tiedätkö, mikä on ollut muuten meidän vahvuus varmaan? No? Se, että me ei olla jämähdetty paikalleen. Me ollaan aina, kun on tullut joku uusi somen kanava, niin me katsotaan, mikäs toi on? Että lähdetäänkö mukaan siihen? Onko toi meidän juttu? Niin, ja sitten se, niin kun, nyt kun miettii sitä, että nythän somea tosi paljon tekee tosi nuoret. Joo. Niin se on musta ollut tosi kiva, että kuitenkin niin meikäläisten ikäluokka on siellä. Ne ei ole ehkä niin aktiivisia välttämättä kommentoimaan, että kun tämmöinen somenatiivi, joka syntyy tavallaan se tabletti kädessä ja kännykkä kädessä, niin, mutta kuitenkin, että seuraa paljon ja on tosi kiva tehdä erilaisia sisältöjä. Niin. Olen mäkin laajentanut tässä vuosien varrella, musta on ihana tehdä remonttijuttuja ja ihmiset tykkää tosi paljon. Oikeastaan kaikkea, mikä mä taas tykkään niin kuin kaikesta, mikä liittyy kotiin ja no tietysti ruokaan. Ja mutta, elämään. Niin, mutta elämää yleensä. Musta on ollut kiva somessa puhua myös niistä vaikeista asioista, mistä ihmiset ei yleensä puhu. Mutta ajattelin, sitäkin joskus on miettinyt, että siellä on paljon ihmisiä, jotka on ollut niin kuin periaatteessa somen kautta elämässä mukana 18 vuotta. Niin, se on totta. Mullakin on paljon seuraajia, jotka on seurannut mua alusta asti, joita mä en ole koskaan tavannut. Ja sitten tuntuu, kun niistä olisi tullut ystäviä. Joo, kyllä. Et musta paljon tulee jaettua niin kuin näiden some-seuraajien kanssa niin, yksityisviesteillä niin kuin sitä elämää. Ja mulle jaetaan myös sieltä heidän elämää. Eli mä tunnen ne periaatteessa ne ihmiset, vaikka mä en niitä tunne. Niin. Elämä on ilo ja suru ja mä oon ainakin huomannut, että ihmiset tykkää siitä, että käsitellään kaikkea, koska jokaisen meidän elämään kuuluu erilaisia vaiheita. Mut hei, kiitos kun sä olit mukana ja kiitos kun te olitte mukana. Jos reseptit kiinnostaa, niin löydätte ne hellapoliisi.fi-sivulta ja Evian nettisivulta. Ja pysykää ihmeessä mukana, ensi kerralla meillä on jälleen taas uusi vieras ja ei voi tietää, mitä jännää silloin tehdään ja mitä jutellaan. Moi moi! Moikka!
uusimme keittiösi jopa yhdessä päivässä, koska kaikkea ei tarvitse vaihtaa.